Rakkautta ilmaa, tää on nimittäin just kuoppapäivänä kitarassa. On oikeesti. Meneekö valehtelemaan? Aika monta kitaraa. London Burns, Double Six. 1965.
toi biisi oli onnistettu kaikille vanhoille hämyille ja friikeille ja turkulaisille undergroundille ja kaikille kunnon sekoilulle. Suomalaisten vanhojen friikkien ansiosta tää on hyvä maa elää. Kiitos veteraaneille toisin sanoen. Seuraavat kappaleet tosiaan sienosulat jo on itse tehnyt, mutta ei tietenkään ole. Francis Lai teki aikanaan musiikkia elokuvaan Love Story. Siltä esitämme kappaleen Snowfallit.
biisi on alun perin, mitä mä nyt sanoisin, olisiko tää iskelmamusiikkia? On se, ja siitähän me ikäihmiset tykätään. Eikä mitä tahansa iskelmamusiikki, tää biisi tulee Argentiinasta. Ai. 60-luvun lopulta. Mä kompastuin tähän ihan vahingossa internetissä, niin kuin nykyään. Siellähän munkin elämä nykyään on, niin tää biisi kertoo nykyään täältä läpä, ettei saa sanoa mitään. No, ihan kaikkea ei saa sanoa. Tää seuraava kappale jäisi tekemättä tänä päivänä. Tää kertoo nimittäin siitä, kuinka ihanaa polttaa röökiä. Mitä kaikki mahtavia näkymiä ja mahdollisuuksia siitä avautuu. Muun muassa voi päästä lähelle toista ihmistä. Siitä tässä on kysymys. Pumemos un cigarillo. On tää kappale nimi. Piero Instassa ja Piero seuraa mua, eli kaikki on fine. We are like this. Vedetään semmonen loppurykäsy vielä.
Kaksi biisiä vielä. No, molemmat peräsi tuolta levyltä, jolle tämä koko operaatio tavallaan perustui, josta tämä sai alkunsa. The Enchanted Guitar on Pekka Laine ja Esa Pulliaisen yllyttämänä lähtenyt homma käyntiin ja Tonin kanssa kimpasta tehty. Ja levyhän on myyty yllättävän hyvin, siis järkyttävän hyvin. Mä sain jopa rahaa sitten. Yeah. On muuten ensimmäinen kerta elämässä. Ei tietenkään paljon, no se nyt on selvä, mutta kuitenkin ihan pyrkkä. Jaettiin Tonin kanssa ja tuulattiin kaikki. Ei kestänyt kauan ajassa. Sitä levyä on hirveästi jäljellä, pari hassua laatikkoa ja on sellaista niin kuin kohtalokkaan tyylikkään klassista mustaa vinyyliä. Sitten sellaista hedelmäisen liekehtivää oranssia. Mulla on jonkin verran niitä levyä messissä, niin pidetään silleen talolle ja rattaa pyörimässä. Ja tehdään sellainen win-win diili tossa, te saatte musaa ja me saadaan bensarahaa ja se on hyvä levy, uskokaa päälläkään. Oh, joo. Kyllä. Vedetään sieltä levyltä tavallaan tämmönen teemabiisi. Tämä kuulostaa niinku ilman viimeiseltä hitaalta, mutta ei aina sit kuitenkaan oo. Niin Chantit on tän kipaleen nimi. Pistit tuon taikalaatikon päälle. Siis saa yhteyden ufoihin. Toi tarkoittaa, kun se tulee täällä. Tää on se, tulkaa hakemaan mut kotiin. Mä oon lähtenyt vuodesta 66 maaliskuusta tuota viestiä. Mä uskon edelleen, että kyllä ne tulee hakemaan joku päivä.
Tää oli ihan mahtava ilta. Tommi, Topias, Väinö, Mooses, Toni, Pekka. Päätetään ilta toivottavasti kansanmusiikkiin. Sitähän me ollaan kuitenkin kaikki tultu tänne kuuntelemaan. Tää on tällainen tarina siitä, kun lähtee keräilemään sieniä sinne Ylämaan nummilla ilman pätevää sieniopasta, niin voi tulla outoja tiloja. Älkää tehkö niin. Kuunnelkaa musiikki, joka kertoo siitä ihmisistä, jotka menettelevät tuolla tavalla.
Kiitos! Täällä on ihmisiä, rakkaat tuttuja, jotka on nähnyt meidät aikaisemmin ja kuullut näitä samoja vitsiäkin. Mutta mä en ole keksinyt, tää seuraava on musta niin hyvä, kun mä pakko kertoa aina tää samoja. Mikä instrumentaali musiikissa on parasta, niin siinä voi ottaa kantaa asioihin, joista tosi vaikea puhua. Ja yksi semmonen on ihmissyönti, eli kannibalismi. Esitämme italialaisesta kauhuelokuva klassikosta Cannibal Holocaust. Yes! Teema. Tässä oli sellainen juttu, kun tietin sitä levyä, niin tuo Holocaust-sana on sellainen, että jos mä sanon niin vähän understatement, että siitä on aika huono fiilis, kun se lukee levyn kannessa, niin sitten ruvettiin himmailemaan ja etsittiin. Olisiko tälle elokuvalle jotain muuta nimeä kuin missä jos tätä Holocaustin hommaa, niin yksi löytyi. Quebec, ranskankielinen Kanada. Siellä on Les Enfers, Les Cannibales, eli Cannibal Inferno. Siitä tulee heti hyvä fiilis. Holocaust, huono fiilis, Inferno, hyvä fiilis. Saanko jäädä pienet kiinni? On sama asia, eli Cannibalit.
Nyt on! Mä olen kannipaa holokaa. Löytyy sieltä leivätieltä myydään tuossa ulospulku väylään poskessa. Hoitakaa nyt tää homma, ettei tää vielä enää jänkuttaa samaa. Tietysti kaikkien meidän putkeet vähän niinku torakoita ja mahas möyriä, mutta loma on minkä loma. Kiitoksia, mahtava Jero Pekkalainen, että nyt chatit kiittää. Kiitos! Ensi kerralla on yhtä vaikeaa.